Moi kaikille. Ja tänään mä aion puhua Dr. Nowhere-hahmosta. Ja kukaan muu Suomessa ei ole muistaakseni puhunut siitä vielä. Ja mä aion puhua Meatmanista, The Boiled Bunnysta ja The Locustista muistaakseni. Muistaakseni sen takia, että mä en oikeasti muista, oliko se Locust vai joku. Syy, miksi mä tein tämän videon, niin on varmaan se, että mulla on tulossa, tai mulla on mietinnässä oma analog horror-sarja. Ei enempää jäppäystä. Moving up to meat. Kuvittele, että sä makaat yksin pimeässä huoneessa. Ja siinä se on. Ja Meatmanista ei ole kauheasti informaatiota. Ja mä en yksinkertaisesti edes löytänyt mitään. Se siis vaan tulee yöllä sänkyyn. Mutta meillä ei ole jotain yhteistä. Nimittäin se, että kummastakaan ei tiedetä, miten me liikutaan. Vaikka meillä ei ole mitään raajoja, paitsi Moving up to the Boiled One. The Boiled One on varmaan aika helposti yksi tunnetuimmista Dr. Nowhere-hahmosta, ja se tulee TV:stä jostain lähetyksestä. Ja se on aika pitkä kaveri. Ja mä en ihan hirveästi edes muuta tiedä siitä. Jos haluatte tietää muuta, niin mikä fandomi. Mutta se tekee jotain hulluksi tulemista. Ja aiheuttaa unihalvausta. Kertokaa, onko teille tullut unihalvausta? Mulle ei. Moving up to the Locust. Se Locust tulee myös TV:stä ja siitä ei myöskään ole hirveästi tietämistä, vaikka se on aika pitkä ja semmoinen. Ja se on vähän samanlainen kuin The Boiled One. Ja joo, mä en oikeasti tiedä hirveästi, mutta heippa! Ja mä teen tämmöisen loppuun ihme animaatio.